meidän alkuperäinen visio oli tästä honkarakenteen haltimallista lähteä tekemään muunnos, joka sopisi meille. Meille tämä ympäristö ja Saimaan norppa ja tämä luonto on niin kuin suuressa roolissa. Ja sen takia oli tärkeää, että sitten tämä mökki on myös ekologinen vaihtoehto. Ja kun asiaan perehdyttiin, niin sitten todettiin, että hirsi on silloin niin kuin se, millä edetään. Oikeastaan muita vaihtoehtoja ei mietittykään. Meidän lempipaikka täällä mökillä on varmaan tuossa ulkoterassilla. Siinä on semmoinen sohvaryhmä, siinä on kiva istuskella, etenkin kesäisin, kun on lämmin, siinä aurinko paistaa kivasti. Varsinkin toi Frein-seinä, joka näkyy sitten tuonne Saimaalle, niin miten se näkymä aukeaa siitä, miten se luonto tulee sisään tuolta, niin kyllä tämä on ollut ihanempaa kuin osas kuvitellakaan.